ryhmä Alamyverisille 2000 metriä pois numero 12 Tech Stars, numero 8 Cruise Line ohjastaa Tommi Kyljänen. Love 4, Strugno numero 3, numero 8 Chersava, Tommi Kyljänen. Lähtöauto liikkeellä ja starttiin omat karun, sinä olet 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3. Watchers on Last Way havittelee kärkipaikkaa. Yksi Spark Girl vastaa sille, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Ja vauhdilla mennään ensimmäistä kartta. Yksi Spark Girl puolustaa johtopaikan. 6. Cheshire Lady puikkaa johtavan kantaa. Näin toiselle radalle jää ensimmäiseksi 3. Watchers on Last Way. Toiseen ulos 5. Oberfan Match. Kolmas ulkona 7. Twist Brunella. Neljäs ulkona 2. Silent Jack, jonka sisäpuolella etenee toisena toista rataa pitkin. 1. Aspen Hills Alex. Nyt kolmanteen sisälle 3. Poachers and Last Way ja avauspuolikas kärille aikaan 17,0. Puolitoista kierrosta on matkaa maaliin, 4 sulkona 9 backseat Cutler, jonka takaa kolmannen kiertoon 4 Cape Hills Santino. Se etenee kolmatta vahvasti kohti kärkeä. 5 Overfun Match johtavana rinnalla, näin 4 Cape Hills Santino. Jää taivaltamaan kolmatta rataa pitkin, 7 Twist Brunella on toisessa ulkona. Kärjessä on 1 Spark Girl takanaan, 6 Cheshire Lady. Ollaan kartumassa etusuoralle ja 3 rinnan tullaan. Kärjessä 1 Spark Girl, 5 Overfun Match haastaa rinnalla. Ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 17,5, 18,5 toinen puolikas. Viimeinen kierros käynnistyy, 4 Cape Hills Santino jatkaa kolmatta kärjen rinnalla. Kolmessa sisällä on 3 Poachers Last Way, rinnalla on 2 Silent Jack ja sitten rinnakkaan 11 Aspen Hills Alex, 9 Backseat Cutler, jota seuraa 8 Cruise Line. Ollaan tallikaarteessa 800 metriä matkaa maaliin, viimeisessä sisällä 10 Carlos Webb. Kärkipaikalla on ollut koko matkan numero 1 Spark Girl, sitä hiilostaa 5 Overfun Match ja kolmatta väsymättä kärjen rinnalla 4 Cape Hills Santino. 6 Cheshire Lady jatkaa johtavan takana, toisessa ulkona 7 Twist Brunella. 16 mennään kolmas puolikas ja lähdetään viimeiselle 500 metrille. 5 Overfun Match on saamassa yliotetta kärkihevosesta. Kolmannella on kääntänyt myös 2 Silent Jack, mutta kärkeen ruttaa 8 numero 4 Cape Hills Santino. Se raskaimman kautta kärkeen ja alkaa saman tien tehdä eroa muihin. Hyvin kirii myös 2 Silent Jack on kuitenkin jäänyt jo parikymmentä metriä kärkihevosesta, joka on numero 4 Cape Hills Santino. Iski kolmannelle toisessa kaarteessa, jatkoi kolmatta ja kierros myöhemmin kärkeen ja johtaa ylivoimaisesti, kun 100 metriä matkaa maali. 2 Silent Jack on yhtä selkeästi kakkosena, sitten on tasainen rintama kolmanneksi. 4 Cape Hills Santino tyylittelee kakkoseksi 2 Silent Jackia ja kovaa kirii myös numero 6 Cheshire Lady, se kolmas kamppailu numero 8 Cruise Line kanssa, mutta murskava esitys numero 4 Cape Hills Santino. Viimeiset 500 metriä, 19.0. Sissa 500 metriä, nitto 0. Seuraavan lähdön 3 Toto 65 avauskohteen esittelyyn 11 minuuttia. 11 minuuttia Tilde Villering Lop 3. Lähdön 2 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Cape Hills Santino, 18.0 voittoaika.
seremonia paikalle saapuu lähdön 2 Comarcon lähdön voittaja numero 4 Cape Hills Santino. Kari Lappalainen Kouvolasta omistaa ja on kasvattanut. Kari Lappalainen myös valmentaa ja ohjaksissa oli Juha Utala. 18-0 voittotulos, lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa Comarcon Oy:ltä Taina Trygg. Comarconilta kaikki tarvittavat trailereihin, perävaunujen, henkilö- ja pakettiautojen renkaat ja vanteet. Löydät Comarconin Nurmijärveltä Ilvesvuoren teollisuusalueelta Ilveskuja 6. Ja vahvistetaan lähdön 2 tulojärjestys. Se on 4-2-8. Fyra, två, åtta. Ordningsföljden i mål.